Hei vaan kaikille ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Tällä kertaa luvassa olisi taas tällaista Work With Me-videota, mutta tällä kertaa tää on kokonaiselta viikolta. Eli aikaisemmin mä oon tehnyt noita yhden päivän Work With Meitä tai sitten justiin viikonlopusta. Niin tällä kertaa mä kuvailin tossa yhden viikon ajan, eli maanantaista sunnuntaihin joka päivä, aina kun mä tein jotain töitä keppareihin liittyen. Niin kuvasin ne ja kokosin ne tosiaan tähän yhteen videoon. Ja tosiaan tällä viikolla olen tehnyt sellaisia niin kuin kokonaisia työpäiviä. Mulla oli muitakin juttuja hoidettavana. Mutta kuitenkin lähes joka päivä tein jotain kepparijuttuja. Ja sunnuntain pidin sitten tosiaan ihan lepopäivänä, eli silloin nyt en kuvailut mitään. Mutta lähdetään itse tämän videon pariin, eli tää alkaa tosiaan maanantaista. Ja maanantaina tuossa aamupäivällä leikkasin paloja pariin heppaan, eli myyntihevosiin. Ja tää ensimmäinen, mitä mä tässä piirrän ja leikkaan, on tällainen normaalikokoinen vuonohevonen. Ja se tulee tällaisesta peikestä fliisestä. Tosiaan leikkasin ensin noi fliisipalat tohon heppaan ja sen jälkeen leikkasin myös tukikankaat. Eli toi fliisi, mitä mä nyt tähän heppaan aion käyttää, niin se on tuollaista aika niin kuin ohutta ja tosi venyvää. Niin laitoin tukikankaan sen takia, että saa sitten siitä hevosta vähän niin kuin paremman mallisen sitten kun se on valmis ja täytetty. Koska jos kangas on hirveän venyvää ja siihen ei laita tukikangasta, niin sitten se hevosen muodot vähän vääristyy. Etenkin silloin täyttäessä. Vaikka mä tähän asti en yleensä ole fliiseheppoihin laittanutkaan tukikangasta. Seuraavana heppana noiden tukikankaiden jälkeen mä piirsin ja leikkasin tollasen myyntivarsan tai pikkuponin. Ja tuohon myyntiheppasattiin kuului tosiaan 2 tällaista pikkuponia tai varsaa ja toinen tuli tällaisesta peikestä karvakankaasta. Ja tää olikin nyt ensimmäinen heppo, mitä mä oon tuosta kankaasta ikinä tehnyt. Yleensä mä oon ostanut noi mun karvakankaat kankaita.comista, mutta mä löysin Eurokankaasta samaa karvakangasta, mutta vain niin kuin eri värissä. Niin ajattelin sitten ostaa sen ja lisätä sen niin kuin omiin tilausvalikoimiin. Toinen varsa kautta pikkuponi oli sitten tuollaisesta vaaleanruskeasta karvakankaasta tehty. Ja vaaleanruskeata karvakangasta ei hirveästi enää ollut jäljellä. Eli mä en olisi siitä saanut niin kuin edes kokonaisen varsanpaloja, niin mä tein tälle valkopään. Joten älkää ihmetelkö, kun mä piirrän vaan ton niin kuin kaulaosan tohon vaaleanruskealle kankaalle. Koska tosiaan toi pääosa tulee olemaan sitten valkoista karvakangasta. Mähän teen siis kaikki niinku tällaiset isot merkit, eli justiin valkopää ja siitä isommat merkit sekä kirjavuudet. Ja sit yleensä esimerkiksi mahdolliset niinku lyhtymerkit. Teen ne aina upotettuna, eli mä en ompele niitä niinku siihen päälle niin kuin sitten noi pienemmät
merkit, kuten piirrot, tähdät, lasit, niin nämä tulee tosiaan aina upotettuna. Ja tokihan jos te tilaatte tilareita, niin pystytte valitsemaan, että jos te haluatte pienemmänkin merkin upotettuna, mutta automaattisesti mä teen niin kuin pienemmät merkit aina päälle ommeltuna. Näiden molempien karvaheppojen leikkaamisessa nyt näette, että mä käytän mun pientä karstaa tuossa aina välillä. Eli aina nuo kohdat, mitä mä leikkaan, niin niistähän ei irtoa ihan hirveästi karvaa. Ja tuolla saa niin kuin siististi aina karstattua ne pois tosta ja laitettua ne ylimääräiset karvat roskikseen. Tässä klipissä näette nyt sitten kaikki noin 3 myytiheppaa, jotka mä tässä niin kuin aamupäivän aikana maanantaina leikkasin. Eli ensimmäisenä on toi vaalearuskea valkopäinen varsa. Ja tosiaan pitää noin valkopääosat vielä käsin ommella kiinni noihin niin kuin kaulanosiin. Ja sitten on toi peike karvakangashevonen ja sitten on toi vuonohevonen ja siihen tukikankaat. Sitten vielä tuossa maanantaina vähän päivämmällä ompelin ton valkopäisen varsan osat yhteen. Eli ompelin valkoiset osat kiinni noihin vaaleanruskeisiin niin, että oli sitten noi sivupalat niin kuin kasassa ja heppa niin kuin valmiina ompelua varten. Tiistaina mä tein sitten tossa vähän iltapäivämällä töitä. Ja tosiaan silitin ton tukikankaan tohon vuonohevoseen. Ja jostain syystä ne videotiedostot, mitä mä kuvasin tosta niin kuin itse tukikankaiden silittämisestä, niin ne jostain syystä korruptoitui, eli mä en pystynyt niitä käyttämään. Joten tästä nyt jäi jäljelle vaan toi, kun mä siistin niin kuin noitten kangaspalojen reunoista noin ylimääräiset tukikankaat. Eli noi ekat palat, mitä mä tuossa leikkasin, niin niistä mä tein tosiaan korvia. Eli säästän kaikki tällaiset vähän pienemmät palat, joista saa sitten niin kuin korvan kokoisia kappaleita leikattua. Valitettavasti nyt tiistailta ei muuta videomateriaalia tullut, niin näette vaan ton ylimääräisten tukikankaiden leikkaamisen ja tuollaisen niin kuin reunojen siistimisen, että heppa on sitten ompelua vaille valmis. Tiistai oli tosiaan aika kiireinen päivä, niin en muuta ton tukikankaiden silittämisen jälkeen ehtinyt tekemään. Mutta sitten siirrytään keskiviikolle. Ja keskiviikkona myös tuossa iltapäivällä vasta ehdin tekemään töitä. Ja mä tosiaan ompelin noi kaikki myyntihepat kasaan. Ja aloittelin tosta peikestä varsasta. Mä kokeilin nyt ekaa kertaa, että jos mä ompelen noi kepparit ihan täysin koneella. Koska tähän astihan mä oon ommellut niin kuin kaulaosan koneella ja ton niin kuin otsan, mutta sitten mä oon ommellut aina suun ja pään muodot käsin. Mutta mä luulen, että mä oon nyt kehittynyt sen verran tuossa ompelukoneen käytössä ja muutenkin se on saatu niin kuin toimimaan kunnolla, niin mä luulen, että mä pystyn nyt alkaan ompelemaan tosiaan noin hevoset ihan täysin tuolla ompelukoneella, eli ei tarvitse enää käsinompeluvaiheita sitten tehdä. Ja olin ainakin tällä kertaa nyt ihan tyytyväinen tuohon pelkästään ompelukoneella ompelemiseen,
Että mä sain niinku noi kaikki pienetkin päänmuodot tuolta silleen hyvin tarkasti tehtyä ja sain niinku tarpeeksi pyöreät noista esimerkiksi leuan muodosta. Joten todennäköisesti tuun jatkossakin tosiaan pelkällä ompelkoneella noi ompelemaan. Sitten sen peikevarsan jälkeen mä ompelin ton vuonohevosen. Ja mä tossa jokaisen hepan aina käännän niin kuin oikeinpäin aina sen ompelun jälkeen. Viimeiseksi ammeltavaksi jäi sitten toi valkopäinen varsa. Niin ja tässä varsassa mun piti sitten ommella myös käsin muutama kohta. Eli tossa jo vähän aikaisemmin näkyy, kun mä ton toisen puolen niin kun noi keskipalat valkoisen ja vaaleanruskeen kohdan yhdistin. Ja aina tuossa kohtaa, missä niin kun muuttuu toi keskipalan väri, niin mä teen siihen aina vähän niin kun jotain muotoa, ettei se ole vaan sellainen suora, koska se ei ole hirveän realistista, jos se vaan yhtäkkiä niin kun tikkusuorana vaihtuu siitä valkoiseen toi vaaleanruskeen, kun kuitenkin tuossa valkopäässä muualla on niin kun tollasia muotoja ja käännöksiä, niin mä teen myös näihin keskipalan kohtiin pientä kuviointia. Ja ne on aika tuollaista pientä tarkkaa. Ne pitää ommella tosi reunasta, niin mä ompelen sen takia nyt tässä käsin, enkä sitten koneella. Niin tässä nyt näkyy, kun mä ompelen viimeistä keskipalan kohtaa tässä käsin. Ja sen jälkeen toi viimeinenkin pikkuponi oli sitten kokonaan ommeltu. Torstaina mä sitten ehdinkin tehdä vähän enemmän töitä. Tiistai ja keskiviikko oli tällaisia vähän kiireisempiä päiviä, niin en silloin ehtinyt hirveästi noita heppoja edistämään. Mutta torstaina sitten ehdinkin tekemään jo vähän enemmän. Aloittelin tosiaan siinä aamusta noiden heppojen täyttämisellä. Ja ensimmäisenä täytin ton toisen pikkuponin, eli tää, jolla on toi valkopää. Niin täyttelin sen. Ja saatattekin tässä nähdä, että mä käytän noiden karvahevosten kanssa tuollaista ihan pientä karstaa. Eli tuolla karstalla mä suoristan ton karvan suunnan niin kuin oikeaksi. Toi karsta on siitä hyvä, että sitä ja mahdollisesti sit tarpeen mukaan isoa neulaa käyttämällä mä saan niin kun noi karvat tuolta varsinkin saumakohdista oikealle puolelle, ettei ne jää niin kun sinne sauman väliin noi karvat. Tässä on nyt toi eka pikkuponi täytettynä. Sitten mä lähdin täyttämään toista pikkuponia, eli tätä peikeä karvakaveria. Sitten kun toi toinenkin pikkupani oli täytetty, niin viimeisenä täytin sitten ton myyntivuoniksen. Mä ajattelin nyt, että olisi vuoden alkuun kiva tehdä pitkästä aikaa vuonohevonen. Mä en oikeastaan muista, että milloin mä olisin tehnyt niin kuin myyntiin vuonohevosen. Tilareina niitä aina silloin tällöin tulee tehtyä. Mutta en tosiaan muista, että milloin olisin vuonohevosen tehnyt myyntiin. Niin ajattelin, että olisi nyt pitkästä aikaa kiva tehdä sellainen. Ja tosiaan kaikki nämä 3 heppaa, mitä mä tähän asti tällä videolla on tehnyt, niin ne löytyy myynnistä. Ja myyntisivut löytyy tuolta Shero Hobby Horses -sivustolta, eli www.sherohobbyhorses.blogspot.com.
Tai ihan yksinkertaisesti vaan googlaamalla Sierra Hopeorses. Se kyllä tulee siinä ensimmäisenä vaihtoehtona heti. Ja linkit löytyy aina videon kuvauksesta. Kun mä olin saanut nuo hevoset täytettyä, niin mä leikkasin sitten korvapalat. Eli kuten tuossa aikaisemminkin mainitsin, mä leikkaan aina nuo korvapalat niin kuin hevosen leikkaamisesta jäämistä ylijäämäpaloista, koska tällä tavalla pystyn minimoimaan sen niin kuin kangashaaskan, mitä syntyy heppojen leikkaamisesta. Tuossa näette nuo kaikki korvapalat, mitä mä tässä leikkasin, mutta näette siinä myös 2 ruskeat korvat. Eli mulla oli yksi ruskea tilari tuolla, jonka mä olin jo aikaisemmin niin kuin leikannut ja täyttänyt. Ja sitten nuo pienemmät ruskeat korvat kuuluu myyntiminiponille. Eli nämä molemmat, se tilari ja miniponi on tehty ruskeasta fliisestä. Ja mä olin jo tässä vähän aikaisemmin ne niin kuin ommellut kasaan ja täyttänyt. Joten seuraava vaihe olisi se korvien tekeminen. Ja tästä eteenpäin mä edistän myös sitä ruskeata tilaria ja ruskeata miniponia samalla kuin näitä myyntiheppoja. Ja se miniponi tulee myös tosiaan myyntiin. Niiden korvien leikkaamisen jälkeen mä muistin, että mulla oli yksi myyntihevonen, josta mä olin justiin saanut rahat ja se pitäisi täyttää ja kepittää. Eli ostettiin täytteiden kepin kanssa. Ja tosiaan varastossa se oli tolleen, että sillä oli pikkasen päässä jo täytettä, mutta täytin sen muuten niin kuin ihan loppuun. Ja asetin sitten kepin paikalleen ja kiinnittelin sen siinä. Mulla tosiaan on osana kepin kiinnitystä toi tollanen niin kuin kangaspala ja sen laittaminen. Eli kun mä kiinnitän ton hevosen niin kuin langalla ja ilmastointiteipillä, niin sehän ei ole mikään hirveän nätti, kun toi teippi näkyy tossa. Niin mä laitan tuohon päälle aina sellaisen kangaspalan. Ja tällä palalla mä laitan tosiaan valkoisen, koska se nyt parhaiten sopi tohon, koska tossa kaulassa oli justiin valkoinen kohta. Eli mä ompelin ihan tuon ulkopuolelle tällaisen niin kuin kangassuikaleen. Ja laitan sen vielä alareunasta kiinni kaksipuolisella teipillä niin, että se ei siinä sen enempää mihinkään suuntaan liiku tai nouse. Ja sen jälkeen tosiaan olikin toi myyntiheppa viimeistelty. Ja tässä klipissä näette vähän varusteita ja muuta myyntijuttuja, joita sen mukaan meni. Eli sen mukana ostettiin kaikki noin 3 pyöräpunnottua narua, jotka mulla oli myynnissä. Sitten noin sinimustat letitetyt ohjat ja sitten meni noita loimisolkia. Sitten me siirrytäänkin perjantaille, jolloin mä ehdin tekemään kepparijuttuja vasta tollon illalla. Mulla oli tollasia uusia kuolainrinkuloita, joita mun poikakaveri viime kerralla mulle rautalangasta väänsi. Niitä oli tossa yhteensä jotain varmaan 40 kappaletta. Niin mä niistä taisin reilu puolet tossa ton illan aikana päällystää. Mä päällystän ne tosiaan alumiiniteipillä, jotta niistä tulee ns. Aidon kuolaimen näköisiä. Noiden päällystämisessä on aika kova homma. Joten en tosiaankaan kaikkea jaksanut päällystää tollon. Mutta nyt ainakin on hetkeksi aikaa taas varastossa noita rinkuloita, joista voin tehdä sitten kuolaimia, ettei aina jokaisen hepan kohdalla tarvi erikseen alkaa noita päällystämään.
taisin noita varmaan yhteensä jonkun tunnin verran päällystää tossa. Ennen kuin sitten siirryin noitten korvien ompelemiseen. Ja siinä iltatöinä sitten ompelinkin noitten kaikkien 5 hevosen korvapalat niin kuin korviksi asti valmiiksi. Tällä kertaa mä tein noista niin kuin normaalikokoisten hevosten, eli se ruskea tilari, mitä te ette olekaan vielä tässä nähnyt. Ja sitten on vuonohevosen, niin tein niiden korviin tonne kärkeen nyt pikkasen tällaista niin kuin muotoa, etten tehnyt tällä kertaa vaan pelkkiä kolmioita niin sanotusti. Ja mun mielestä niistä tuli nyt ihan kivan näköiset. Tässä klipissä näettekin noi kaikki korvat valmiina. Ja siihen päättyi mun perjantai-illan työt. Viimeinen työpäivä tällä viikolla oli sitten lauantai. Eli kuten videon alussa sanoin, niin sunnuntain pidin ihan täysin vapaapäivänä kerrankin. Yleensähän mulla on sunnuntai sellainen paras työpäivä, että silloin on eniten motivaatiota ja aikaa tehdä keppareita. Ja yleensä sunnuntait onkin mulle aika täysiä työpäiviä. Tämä sunnuntai oli tosiaan poikkeus, eli vietin silloin ihan rauhallista, rentoa vapaapäivää. Joten tää lauantai tässä nyt oli sitten viikon viimeinen työpäivä. Ja silloin tosiaan aamupäivällä kiinnittelin kaikille hepoille nuppinauhalla korvat kiinni. Tää ruskea heppa nyt on se tilari, mistä mä oon tässä puhunut. Eli lauantaina oli semmonen päivä, että en tän jälkeen enää ollut kotona, joten en myöskään mitään kepparihommia enää kerännyt sitten tekemään. Mutta mun mielestä mä sain ihan kivasti tälle viikolle nyt tehtyä heppoja, vaikka olikin vähän sellainen kiireisempi viikko, enkä oikeastaan hirveän pitkiä työpäiviä ehtinyt minään päivänä pitämäänkään. Ja kun mä tätä äänitän, niin nämä hepathan on sitten miten tehty kaikki jo valmiiksi. Niin mä voisin tähän ihan videon loppuun vielä laittaa kuvat kaikista noista hepoista, mitä ootte nyt tässä videolla mun nähnyt tekevän. Kuten tässä kohtaa saatattekin arvata, niin tää video tulee nyt päätökseen. Elikkä tässä oli nyt tällainen Work with me koko viikolta. Kertokaa vähän, mitä tykkäsitte, haluatteko, että mä teen useamminkin näitä Work with me viikkejä. Vai tykkäättekö sitten sellaisesta yhden päivän aikana kuvatusta tai vaikka viikonlopulta. Koska näistä koko viikolta olevista saattaa tulla aika pitkiä videoita. Niin kertokaa, että tykkäisittekö välillä katsoa tällaisia pidempiä. Mä kyllä näitä joskus tuun aina tekemään. Mutta se, että miten paljon mä teen tällaisia koko viikolta olevia, niin riippuu teistä, että jaksatteko ja haluatteko te katsoa tällaisia pidempiä videoita vähän useammin. Ja joo, tosiaan eipä tälle videolle nyt enää muuta. Joten kiitos jälleen tosi paljon katsomisesta. Muista jättää tykkäys, jos tykkäsit, tilaa kanava ja jätä alas kommenttia.
Mä pyrin muun muassa aina kaikkiin mahdollisiin kysymyksiin tuolla vastailemaan. Ja sitten mä toivottelen hyvät päivänjatkot kaikille ja ensi kertaan. Moikka!